Ja oikein ihmeellistä päivää kaikille ystäville, rakkaille. Ja tervetuloa toiseksi viimeiseen Kisastudion jaksoon. Puhutaan siis palkintosijoista tällä kertaa. Palkintosija 5 löytyy herra Njoi 2000 ja hän ajaa tällä kertaa Hetzerillä. Myönnettäköön, tää on vähän, niin kuin hän itsekin myös sähköpostissa, että tää on ehkä vähän sen hiina ja hiina, että onko tää nyt vähän OP-vaunu tämmöseen. Mutta katsotaanpa mitenkä tämä menee. Ja totta kai kun Hetzerillä Tier 4 vaunulla ajetaan, niin 105 millinen Derp haupitsihan siinä pitää ehdottomasti olla silloin. Ensimmäinen uhri on jo saatu oma ajaa niin mukavasti kyllä eessä siinä, että se oli vähän niinku ongelmallinen. Mutta se sieltä saatiin. Seuraava potilas otti 188 vahinkoa 105 millisestä sirpaleesta. Ja toista ei kerinyt. Tää tykkihän on epätarkka. Se on, käyttää myös 105 millistä, mutta se ei. Se ampuu ihan panssariammuksen. Niin höpsä kuin olikin. Koska eihän 105 millisellä läpäisyllä kannata ampua juurikaan panssariammuksia. Ihan tässä nyt näin huomiona, että panssariammuksella on 64 milliä vaan läpäisyä. Ja sirpaleella 53. Se on ihan sama ampua sirpaleita tässä tapauksessa. Se tekee joka tapauksessa vahinkoa. Jep, nyt po. Tuo ei seurannut yhtään mitä ympärillä tapahtuu, eikä seuraa kyllä tuokaan. Niin, ja noinhan sinne sitten käy, kun ei seuraa mitä ympärillä tapahtuu. Tää on ihan niinku itekin muistelin aikana Hetzerillä, paitsi sitten nyt on enemmän vaunuja. Täällä on tyyppejä kuin silloin, eli ennen ei ollut ihan näin derppailua kuin nykyään, kun nykyään on paljon enemmän heikosti panssaroituja vaunia, muun muassa brittiläiset vaunut, paitsi nuo tierneoset, ja britti tank destroyereita on kaksmar, ja sitten nämä uudet saksalaiset mediumit alemmalla tierillä. No 99 on tilanne huolimatta nyt siitä, että Njoilla on tässä jo tonni vahinkoa kasassa ja 5 tappoa. Ja 91... Ja tässä näette nyt sitten tässä sen syyn, että minkä takia tässä mä tämän kuitenkin sitten otin. Koska tää ei oo ihan pelkästään sitä, että tää vaan ajelee ja derpaa kaiken mikä tielle sattuu, vaan tää joutuu oikeesti tekemään hommia. Jolle onnistuttu hukuttautumaan. Sehän on aina mukava tietenkin. Ja siellä Valentine AT ja sitähän tässä tapauksessa pitää vaan ampua kohti. Mutta yleisesti ottaen ei kannata ampua runkoon, vaan siihen kohtaan missä tykki on kiinni. Sen gun shield, mikä tykin kilpi onkaan, se on hyvin heikko. Hyvin heikosti panssaroitu. Mutta no, tilanne on 2012 ja voi, ei onnistunut Hetzerillä pääsemään. Ja nyt pitäis hyvä siihen runkoon ja kyllä se sillä menee. 7 tappuu. 1368 vahinkoa. Tää olisi hyvä määrä vahinkoa Tier 5 tai Tier 6 matsissakin jopa. Ja tää tekee sen Tier 4 masiinassa.
Mutta missä on loput viholliset, vai meneekö tämä käpiksi? Vihollisella kyllä on vielä kaksi vaunua. On D2, ranskalainen tirkoinen medium tank. Ja AMX-40, joka on myös ranskalainen vaunu, mutta Tier 4 light tank, joka on... No... Joka on vähän niinku hyvin panssaroitu. Periaatteessa AMX-40 on periaatteessa parempi panssarointi edestäpäin kuin Tigerilla, joka on siis Tier 7 heavy tank. Tässä on AMX-40 on parempi panssarointi kuin KV-1. Ja näköjään siihen se jäi. 7368 vahinko. Mennäpäs vilkaisemaan, mikä sieltä tuli lopputulokseksi. Ja Njoi sieppäs sieltä itselleen Eistankerin, mikä yllätys. 41 764 kredittiä ilman premium-accountia. Hei, come on. Kolminkertaisena 3054 XP:tä. High Caliber ja Top Gun. Yllätys 7 tappua. No. Niin, no. En tiedä, voiko sitä kuitenkaan sanoa, että OP-vonnovihollisella oli 2 hetseriä. Jotenkin enemmän melkein tässä... Melkein saman verran vahinko kuin ne yhteensä ja tuplattuna vielä. Eli... OP vai ei, no... Oikeassa käsissä ehkä, mutta jos vihollisella on niitä 2, niin kyllä mä nyt vähän olettaisin jotakin muuta. Enemmän kuin tästä näitä. Mutta siis... 1368 vahinkoa. Siis... Joo. Joo, kyllä. Kyllä vain. En siihen paljon muuta osaa kyllä sanoa. Se on melkein enemmän kuin tai melkein yhtä paljon varmaan kuin lopputiimit yli yhteensä. Ja katsotaan suurin piirtein nyt. Kyllä se taitaa mennä enemmän kuin mitä lopputiimi teki yhteensä. Eli kyllä sinä nyt jonkin verran pitää käyttäjälläkin olla aivoja mukana. 11 alkoista ammuttu 10 osu. No, läpäsi ja läpäsi. En tiedä siitä, mutta... Panssari blokkas 560 vahinkoa, no. Niin no, täällä on 270 HP. Mutta sitten siirrytään siihen neljänteen sijaan. Ja en kerro palkintoa vielä, koska nehän on näillä kummallakin samat. Mutta neljäs sija. Ja tällä kertaa neljännen sijaan. Tai tällä kertaa. Niin no, nyt tässä ensimmäisessä kerrassa, kun kerta kisa nyt on, niin neljänneen sijaan sieppasi MC-tankki, tankkikuorin noni justis. Mutta hän ajaa Porsche-bekkuilla, ja huomautan, tää on 9.0 ajalta, no niin, niin kuin huomaatte, nyt alkoi sitä jännyyttä tapahtua. Eli tähän tulee näyttää härskiltä, koska tää on edellisen patchin, ja niin kuin tiedätte, niin se tää kenttä koki pienen muutoksen. Kyllä, tämä näyttää erittäin mielenkiintoiselta. Niin. Mutta mistäpä olisin arvannut, että tämmönen muutos tulee. Ja no niin, my people need me. Mutta Porschen vekkuli on saksalainen Tier 6 medium tankki. Mitä VK3001B tarkoittaa? No, se tarkoittaa käytännössä 30-tonninen vaunu, tai painoluokka 30 tonnia. Ja ensimmäinen versio, ja tämä on siis käytännössä prototyyppivaunu. B tarkoittaa valmistajaa, eli Porsche. Ja tässä näette, mitä kannattaa tehdä, kun on tässä vaunussa kiinni 75mm L70 tykki. Mutta tällähän olisi mahdollista tietenkin käyttää myös 88mm L56mm tykkiä. L56 tykki. Ja jos ette tiedä mitä se tarkoittaa, että kun L70 tai L56, niin se meinaa sitä piipun pituutta. Eli kuinka monta kertaa piipun kaliberi. Ja tuossa ei ollut selkeästikään tuota kalliota silloin.
Kyllähän tää aika mielenkiintoista tietenkin näyttää tässä. Upoillaan vähän sen, mutta... Näin, elikkä L75mm L70 tykkii, vaikka se ei tee yhtä paljon vahinkoa kuin se 88mm. Miten tulinopeus on paljon parempi. Täällä pääsee enemmän ja tää on tarkempi. Tähtäysaikahan näillä on mun tietääkseni sama 2,3 sekuntia. Mutta tää L70 tykki tän tulinopeuden ja tarkkuuden takia sopii aika lailla hyvin tämmöseen snaippaustoimintaan. Ja se on semmonen mihinkä niin tuo 88mm tykki ei kyllä niin hyvin pysty. Ei, koska siinä ei myöskään se läpäisy ihan salli sitä, ja mä tiedän, että tää näyttää ihan helvetin härskiltä, mutta koettakaa kestää, keskittykää siihen, mitä MC-tankki tässä saa aikaiseksi. Juu, kyllä lähetään poikkeen silloin, jos KV2 alkaa sihtailemaan, ja okei, KV1 ajaa silloin, koska sehän on totta kai hyvä asia ajaa keskelle auketa ilman mitään suojaa. Mikä jotain. Ja... No, todennäköisesti siellä jotakin nyt terppailla, mutta... MC-tankki on kerinyt tehdä 1861 vahinkoa ja 2 tappoa tässä vaiheessa. Sanotaan 3 tappoa. Ja tää on oikein mallikasta tässä... Mä luulen, että KV2:lla on vaan... Joo, sillä on ainoastaan 122mm tykki. Sillä on ihan stokki KV2 tykin osalta ainakin, koska... Jos tuo olisi 152mm, niin se ei olisi jäänyt 121 vahinkoa. Mutta, niin. Niin, aika laskeutua sieltä korkeuksesta ja näkyy, niin kuin huomaatte, niin silloin jos vaunu on ilmassa, niin kannattaa aika varovasti tulla alas sieltä. Mutta... MC-tankilla 2 tonnia vahinko, tässä reilu 2 tonnia ja se 3 tappoja. Hyödyntää kyllä erittäin hyvin tätä tykin tarkkuutta, läpäisyä ja TPM samalla tässä, varsinkin kun Black Prince rupesi jotakin pörräämään. En tiedä mitä se... Ja okei, vihollinenkin osaa näkyä ja se ilmailuala yrittämisen. Ja minkä takia mä tän laitan, koska nää on niin mallisuoritus, että jos mulla olisi edelleen... Tai jos mulla olisi Porschen Tekkuli, mä käyttäisin tän arvostelussa ehdottomasti. Silloin kun tietenkin käyttäen sitä 75mm tykkiä. Mä todennäköisesti itse käyttäisin 88mm tykkiä. Se soveltuisi ehkä mun pelityyliin vähän paremmin. Mä tykkään tätä aika aggressiivisesti semmoisella rallausmeiningillä. Ja 88mm tykin damage sopii siihen vähän paremmin. Ja ajatais tästä kiveen läpi pikkusen rauhassa ja noustaan taas ilmalentoon. Tää on näitä uuden sukupolven vaunuja. Ja... Okei, katsotaan. Siellä on se KV3. Siellä poika on. Ouch. Okei, KV3 osu. No nythän sillä olisi ollut aikaa ampua. MC-tankilla olisi ollut aikaa ampua KV3 useampakin otteeseen, mutta peissiä käpätä. Puu kaatui juuri itsekseen. Siinähän kaatui. Nyt täytyis tekepäätä. Ja siinä se homma alkaa. Mutta ei oo varaa ottaa ainuttakaan osuma. Tässä oli silloin kyllä edessä kivi. Kävi tuuli. AMX. T3485 kulta-ammus, kimpos. Mihinkä se ei osu? Okei, gunmantlet. Gunmantletin tätä ei kannata ampua. Tätä ei kannata torni ampua. Ja sitten huomataan myös, että
Hetkinen. Tämä tässä ei itse ole heikko kohta, se on paksumpi kuin tämä muu osuus tässä. Joten älkää ampuko näitä tähän, koska se ei ole heikompi osuus. Se on muistaakseni 85 milliä paksu, kun tämä on 75 milliä paksu. Joten... Pitäkääpäs... semmonen homma mielessä. Ja seikkailu jatkuu. AMX M4 ei tunnu olevan yhtään kärryllä siitä, että joku on siellä takana. Ja Tier 6 vaunulla Tier 7 matsissa. Ja sitä joutuu vielä tappelemaan Tier 7 heavy tankkiäkin vaan. No ei onneksi joutunut pahemmin, mutta siellä on vielä T4-3, joka on Tier 7 medium tank. Mutta okei, silloin 122 millinen derpi. Eli se kyllä pystyy vahingoittamaan kaikkia. Mutta jos sillä olisi se 85 millinen tykki, se olisi paljon vaarallisempi vastus. Ja siellä nyt tän vihollisen T3485 heitti, että Good Camp MC-tankki, mutta minun mielestä ei tällä nyt oikein olisi muuta kannattanut tehdä. Ei tier 6 vaunulla ei yleensä, varsinkaan tällä, jolla ei kantepressi, niin ei tällä oikein kannata pelata hirveän aggressiivisesti. Siinä kyllä todennäköisesti menettää koko vaunun. Mutta ja vaikka se... mitä sitten vaikka se kämpi? Se kämpi oikeassa paikassa. Se ei kämppinyt tuolla kaukana. Siis ei se kämppinyt täällä, missä tankristroidit ennen vanhaan tykkäs kyllä kykkiä. No tää oli keskellä. Tää olisi melkein keskellä. Ja olisiko viimeinen... ei. Ja siis vaikka se nyt näkyy tossa, siinä oli kansa kallio. Ja joutuuko vielä lähten Tier 6 mediumilla jahtaamaan Tier 7 mediumiin? Kyllä kannattaa varovasti mennä, kun ei oo kuin se 78 HP:tä. Ja eiköhän se AT-7 sille pärjää. Sillä pitäis pärjätä. Se ei edes kerta lähde karkuun tuo T43. Se ei edes pyri niin kuin parantamaan omaa sijaintiaan, vaan se jääpi noin hollille. Mutta vilkastetaan lopputulokset tästäkin matsista. Ja MC-tankki. Aika mielenkiintoinen rahapahan. 76 000 kredittiä ilman premium-accountin tuplattuna 3556 XP:tä. Ace Tanker, High Caliber, Defender ja Confederate. Tier 7 matsissa Tier 6 mediumilla. Base XP 1778. Jumaleiskare. Se on sana. Kyllä, se on nyt sana. 4039 vahinko. 5 tappoa. 759 spotting damage. Base defense pointteja 84. 39 laukasta ammuttiin, 35 osujusta, 34 meni läpi. Siis premium accountilla tää olisi tehnyt niinku 114 000 kredittiä. Se olisi ollut niinku, se on niinku premium tanks, premium vaunu standardia, mutta joo, mikäpäs tässä. Siis mallikelpoinen suoritus. Kuin suoraan oppikirjasta. Ei mitään valittamista. Plus, että se on Tier 7 matsissa. Katsotaan. 1, 2, 3, 4 niistä oli Tier 7 vaunuja, mitä vahingoitti, joista vieläpä 3 oli heavy tankkeja. Joten
kuka sinnepä hän valittavat. Joku... teki reilusti eniten vahinkoa koko matissa. Ei löydy vertaista, ei niinku kunnon kilpailijaa mistä. Joten... sitten mun varmaan pitää palkinnot teille kertoa kanssa, että minkä Njoi ja tämä MC-tankki nyt tulee saamaan. Ja kumpainenkin Njoi 2000 sekä MC-tankki saavat Type 3 Jinukai japanilaista Tier 5 Premium Media Tankin. Joo. Joka itseessä on vähän niinku sanotaan pikkusen tai samalla taso oleva kuin Chinu. Pikkusen sitten on parempi torpepaasari. Sama tykki. Käyttäkää sitä hyvin, kuuttakaa japsimme jonnekin tai mitä ikinä haluattekaan tehdä. Jos teillä tämä jo on, te saatte sen arvon kuvassa, joten ei hätää. Mutta onnittelut voittajille. Ja ensi kerralla katsotaan vielä jännittävämpiä matseja. Kolmosia, kaksosia ja ykkösiä on vielä toistaiseksi mysteerejä teille. Mutta tämä on tässä. Me tapaamme ensi kerralla.